Tämä maanata aloitetaankin sitten helpolla makkararuualla, tehdään makkarapyttistä. Ja tämä lenkki nyt sitten yksinkertaisesti vaan otetaan kuori pois ja tämän jälkeen leikataan puoli renkaiksi. Pyttäriin käytetään sitten lisänä paprikaa, sipulia ja sitten laitetaan vähän tietenkin keitettyä perunaa, provence-miksiä, hiukan suolaa, pippuria ja aika perinteisiä aineita, mitä pyttipannu muutenkin käytetään. Nyt kun pyttipannua paistetaan, niin kannattaa muistaa, että antaa ihan rauhassa ruskistua hyvin. Ikävän paljon sellaisia pyttipannuja, että se kaikki perunan tärkeys on pannun pohjalla ja näissä yhtään väriä näissä perunaviipaleissa. Kannattaa ihan rauhassa olla, ruskistua hyvin, sitten käännetään ja sitten lähdetään lisäämään muita aineksia. Sitten me viimeistellään vielä pyttärin pinta, saadaan tämmönen herkullinen valuva efekti tähän oikein mukaan. Siinä on mukana hienosti yrttejä. Ja nyt salaatti. Tossa on aika paljon raskaitakin makuja, niin tuoretta salaattia sen kanssa. Ja tämmöisellä sitruunan vinaigretillä sitten maustetaan tämä. Tänään oli pyttäripäivä ja huomenna onkin sitten keittopäivä. Me nähdään silloin. Moi moi! Continued.